Tiedätkö, mitä Suomessa oikeasti tapahtuu? Katso videoitani, niin tiedät. Totuus rikolliseksi lavastettu. Jaana Kavoniukseen kohdistetut syytteet, vangitseminen, etsintäkuulutukset ja kotietsinnät ovat kaikki lavastuksia ja häneen kohdistettuja rikoksia. Lavastetuissa syytteissä on kyse niitä ajavien syyttäjien ja asianomistajaksi väitettyjen sopimista rikoksista, ja rikosten tarkoituksena on aiheuttaa rikosten uhrin asemassa olevalle täysin syyttömälle totuuspuolueen johtajalle yli 5 vuoden vankeus. Tosiasiassa kyse ei ole Kavoniuksen toteuttamista kunnianloukkauksista eikä mistään hänen rikoksistaan, vaan asianomistajaksi väitettyjen henkilöiden törkeistä petos, väkivalta, virka, väärennys, seksuaali, kunnianloukkaus, tuhotyön rikoksista ja muista heidän rikoksistaan, joita on virkamafian syyttäjien, poliisien ja tuomarien rikoksilla tahollaan mahdollistettu. Kavoniusta ei ole koskaan tuomittu mistään rikoksesta. Vangitsemisvaatimus 24.3.2024 ja vangitsemispäätökset ovat törkeitä vapaudenriistorikoksia ja virkarikoksia myös sillä perusteella, että vaatimuksessa syyttäjät Nikolas Peltola, Mika Leppänen, Juha Ruohonen ja hänen perheensä ja muut lavastajat ovat vaatineet vangitsemista rangaistuksen täytäntöönpanon turvaamiseksi, vaikka mitään täytäntöönpantavaa tuomiota ei ole edes olemassa. Vangitsemisvaatimuksen teksti paljastaa, että lavastajat ovat etukäteen sopineet tuomioista. He ovat etukäteen väittäneet, että kyseessä olisi rikos ja vangitsemisperusteeksi rikoksen jatkamisvaaraa, vaikka Kavoniuksen julkaisutoiminta ei ole rikos. Myös Nikolas Peltolan aamuyöllä 7.7.2021 Kavoniukselle lähettämä uhkausviesti paljastaa, että virkamafia sopi ammattirikollisen Peltolan kanssa lavastuksesta jo tuolloin, ja Mika Leppäsen 23.7.2021 viesti paljastaa hänen soittaneen päivittäin vääriä ilmiantoja hätäkeskukseen ja myös hänen sopineen lavastuksista virkamafian ja Peltolan kanssa. Lavastajien vangitsemisvaatimus osoitettiin käräjätuomari Mika Ilmanille, entiselle valtionsyyttäjälle, joka toteutti aiemmin Kavoniuksen lapsiin kohdistetut törkeät rikokset. Kavoniuksen lavastamisessa tarkoitus on vaientaa totuus heidän ja laajan virkamafian kultin ja petosverkostojen kaikista aiemmista rikoksista. Kavoniuksen vankilaan lavastamisesta sopivat Mika Ilman, apulaisvaltakunnan syyttäjä Jukka Rappe, valtionsyyttäjä Tapio Mäkinen, 2 tuomittua rikollista Nikolas Peltola ja Mika Leppänen sekä kulttijohtaja Juha Ruohonen hänen kulttiinsa kuuluvien perheenjäsenten ja Jukka Ritvasen kanssa lavastettuja syytteitä ajavat aluesyyttäjä Annukka Juntunen asianumerolla R23/1220, aluesyyttäjä Heikki Kohijoki asianumerolla R23/1383 ja aluesyyttäjä Mika Mäkelä asianumeroilla R23/4516 ja R23/4811. Kaikki asianomistajiksi näissä asianumeroissa väitetyt ovat rikoskumppaneita, joiden törkeiden rikosten tutkinnat on sitä ennen virkamafian tutkinnan tapoilla tahallaan estetty. Syytelavastukset aloitettiin 27.3.2023. 3 päivää aiemmin hätäkeskuksen virkamiehet, lavastajat ja poliisihallituksen poliisitarkastaja Marko Savolainen sopivat, että Savolainen valehteli Kavoniuksen 11.12.2019 kohdistettua väkivaltarikosta olemattomaksi ja joku väärensi hätäkeskuksen rekisteriä niin, että sieltä poistettiin tekopaikalta soitetut hätäpuhelut Savolaisen ja muiden lavastajien rikosta varten. Poliisi on 7.8.2024 myöntänyt Savolaisen tarinan Juhonkadun tappelusta valheeksi ja Kavoniukseen kohdistetun väkivaltarikoksen tapahtuneeksi. Poliisi luovutti 11.9.2024 hätäpuhelut, joita on 6 vuotta valehdeltu olemattomaksi, ja ne äänitteet ovat kuunneltavissa nyt näiltä videoilta. Syytelavastuksilla vaaditaan Kavoniukselle yli 5 vuoden vankeutta kunnianloukkausnimikkeellä. Se on syrjintä- ja virkarikos jo sillä perusteella, että syyttäjä Tapio Mäkinen myönsi 18.5.2022 tutkinnan tapollaan sellaiset vähäisiksi sakotettaviksi teoiksi, ja virkamafia vaatii syyttömäksi tietämälleen Kavoniukselle sellaisesta vähäiseksi kutsumastaan nimikkeestä yli 5 vuoden vankeutta. Näytöllisesti mitään Kavoniuksen rikosta ei ole olemassa ja ihmisoikeustuomioistuin on kieltänyt myös ehdolliset vankeusrangaistukset sananvapausasioissa. Kaikki tutkinnantapot, lavastukset ja vangitsemikset on toteutettu estämällä koko todistelu. Mikään laki ja ihmisoikeussopimus ei sitä mahdollista. Syyttäjät Mika Mäkelä, Heikki Kohijoki ja Annukka Juntunen ovat vasta 24.10.–25.11.2024 ilmoittaneet toteuttavansa vuonna 2025 Kavoniuksen vaatiman todistelun, joka olisi tullut toteuttaa yli 10 vuotta sitten, jättää Kavonius lavastamatta ja tuomita niiden törkeiden rikosten toteuttajat, jotka videolla vangittu totuudenkertoja Jaana Kavonius nyt paljastaa.
Cavonius on huippujuristi, joka valmistui ennätysajassa erinomaisilla arvosanoilla juristiksi ja hänen todistuksensa keskiarvo on ollut lapsesta saakka ja myös ylioppilastodistuksessa 10,0. Hän oli lähitepilassa toimitusjohtajan kanssa organisaatiossa ylimpänä, EU-komission asiantuntijaryhmän jäsen ja vakuutusalan arvostettu asiantuntija. 26.4.2023 hän perusti Totuuspuolueen virkamafian lopettamiseksi ja on syyttömänä vangittu Totuuspuolueen johtaja, poliittinen vanki Suomessa. Näillä videoilla Cavonius esittää todisteet syyttömyydestään ja virkamafiasta, joka lavastaa syyttömiä vankilaan ja tutkinnan tapoillaan estää verkoston törkeiden rikosten tutkinnat, syytteet ja tuomiot. Videolta paljastuu, miten järkyttäville ja kammottaville rikoksille Jukka Rappe, Tapio Mäkinen ja muut lavastajat ja tutkinnan tappajat ovat Cavoniuksen, hänen perheensä ja muut uhrinsa alistaneet, ja että vainoja käskyttää entinen presidentti Sauli Niinistö. Virkamafia lavastaa 500 syytöntä vuodessa vankilaan, 120 000–160 000 tutkinnantappoa vuodessa. Se on valtava uhrimäärä. Cavoniuksen kohdistetuissa syytteissä ja vangitsemisissa on kyse asianomistajiksi valehdeltujen henkilöiden syyttäjien ja poliisien yhteisistä rikoksista. Asianumerolla R23/1220 syytettä ja aluesyyttäjä Annukka Juntunen ja asianomistajiksi valehdeltuna ovat kulttijohtaja Juha Ruohonen, joka virkamafian avulla raiskasi ja rahasti törkeillä petoksilla Jeesuksena esiintyen vuosikymmeniä uhriaan Elisa Palosta. Asianomistajana ovat myös hänen vaimonsa Susanna Ruohonen, joka osallistuu myös raiskauksiin, pariskunnan 4 lasta Monika, Lauri, Hanna ja Elina Ruohonen ja kulttiin vuosia kuulunut Jukka Ritvanen. He hävisivät testamenttiriidan oikeudenkäynnin, jossa yrittivät saada pätemättömän testamentin avulla 3 miljoonan omaisuuden. Cavonius on Palosen omaisten todistajajutuissa. Poliisit ja syyttäjät ovat vuosia tutkinnan tapoillaan mahdollistaneet kultin rikoksia ja sopivat heidän yhteisen uhrinsa Cavoniuksen lavastamisesta syyttömänä vangituksia vankilaan myös todistelun estämiseksi. Kultin asianajajat Timo Havia ja Lotta Kronelt ovat osallistuneet kultin rikoksiin. Asianumerolla R23/1383 syytettä ja aluesyyttäjä Heikki Kohijoki. Asianomistajaksi valehdeltuina ovat Laamani Tuomas Nurmen laatimalla väärällä ilmiannolla käräjätuomari Noora Kemppi, asianajaja Pontus Paarman ja asianajaja Heikki Saksa. Kempistä ei löydy kuvaa. Kyse ei ole Cavoniuksen vääristä tiedoista ja kunnianloukkauksista, vaan Paarmanin, Saksan ja Kempin törkeistä petos- ja virkarikoksista, joilla he estivät Cavoniuksen miljoonakorvaukset LähiTapiolan LP-vahinkosaneerauksen ja sen aliurakoitsijan Jani Jormanaisen tuhoamasta kodistaan, jonka he tuhosivat viemärivahingon väärinraportoinnilla ja suojaamattomilla piikkauksilla. Miljoonavahingosta Paarman, Saksa ja päämiehensä tarjosivat 5 000 euron korvausta, kiristivät väkivallalla ja järjestetyllä oikeudenkäyntihäviöllä. Ennen Cavoniuksen hakkauttamista he kiristivät Cavoniusta maksamaan 58 000 euroa. Väkivaltarikoksen jälkeen kiristyssumma nousi 65 000 euron suuruiseksi ja rikoskumppaninsa käräjätuomari Kempin kanssa he laskuttivat lopulta 120 000 euroa törkeistä petoksistaan ja tuhotöistään, jotka videolla paljastetaan. Rikokset toteutettiin sen väkivaltarikoksen avulla, jonka joku tilasi 11.12.2019 ja jonka hätäpuheluita ovat lavastajat valehdelleet 6 vuotta olemattomiksi lavastaakseen rikoksensa uhrin vankilaan mukaan valehtelevana kunnianloukkausrikollisena. Asianumeroilla R23/4516 ja R23/4811 syytettä ja aluesyyttäjä Mika Mäkelä. Asianomistajiksi valehdeltuna ovat kouluväkivallan toteuttajat Samir Afzali ja Daniel Isoniemi, heidän vanhempansa Nina Afzali, Marika ja Paavo Isoniemi ja Krista Kortelainen niminen nainen, joka osallistui netissä Cavoniuksen kunnianloukkaamiseen valehtelemalla hänen lakimiestutkinnon olevan peräisin muropaketista. Asiassa R23/4811 asianomistajiksi valehdeltuja ovat Lohjan kaupungin virkamiehet, jotka mahdollistivat Cavoniuksen lapseen kohdistettua väkivaltaa ja tehtailivat vääriä ilmiantoja. Kerho-ohjaajat Angelika Kent, Teija Lindberg, Ritva Linnell, rehtorit Satu-Kristiina Hautamäki, Pirjo Uutela-Morander, Kati Pikkarainen, opettajat Riikka Sutinen, Sari Salonen, lakimies Sanna Lundström, johtaja Liisa Sarniniemi ja koulupsykologi Nina Westman. He ovat kaikki rikoskumppaneita sekä väkivallan että lavastuksen rikoksissa. Kyseessä on laaja virkamafia, jossa 100 poliisit ovat vuosikymmeniä toteuttaneet ja mahdollistaneet törkeää rikollisuutta kultille ja valtavalle rikollisten verkostolle, ja tietyt samat syyttäjät estäneet poliisirikosten ja koko verkoston rikosten syytteet. Virkamafian tuomarit ja osa ulosottolaitoksen virkamiehistä ovat mukana rikosten toteutuksissa ja valtavien rikoshyötyjen järjestämisessä verkoston rikollisille. Suomi ei ole oikeusvaltio. Näillä videoilla julkaistaan nyt ne todisteet, joita poliisien, syyttäjien ja oikeuslaitoksen olisi tullut oikeista rikoksista käsitellä.
Kaikki Kavoniukseen kohdistetut syytteet ja pakkokeinopäätökset ovat Kavoniukseen kohdistettuja törkeitä rikoksia, joista niiden toteuttajien kuuluu joutua vankilaan ja korvausvastuuseen todisteilla, jotka näillä videoilla julkaistaan kaikkien nähtäville. Kuulostaako tutulta? Sinä ja kuka tahansa voi olla seuraava laajan virkamafian uhri. Jokaisessa jaksossa Kavonius paljastaa sinulle lisää kammottavia totuuksia virkamafiasta. Tilaa kanava.